9 tuntia. Presidentti Roosevelt odotti 9 tuntia ennen kuin vastasi Hitlerin viimeiseen viestiin. Kun vastaus saapui, se sisälsi vain 2 sanaa, ja ne 2 sanaa käynnistivät historian suurimman teollisen sodan. Jos haluat tietää, miksi Hitler nauroi sille varoitukselle ja miten se johti hänen valtakuntansa tuhoon, tilaa kanava ja jatka katsomista. Viimeinen varoitus joulukuuta 1941. Berliini, Saksa, Reichskansllerin marmoriholveissa. Kello oli 15:30, kun Adolf Hitler astui eduskuntasalin lavalle. Ympärillä istui satoja NSDAP-pitten jäseniä, kenraaleja, korkeita virkamiehiä. Ilma oli raskas odotuksesta. Ulkona Berliinin kadut olivat hiljaisia, talven pimeys laskeutui jo aikaisin iltapäivällä. Sisällä, valtavien hakaristilippujen alla, diktaattori valmistautui julistamaan sodan maailman voimakkaimmalle teollisuusmahdille. Vain 4 päivää aiemmin Japanin keisarillinen laivasto oli pommittanut Pearl Harboria. Franklin D. Roosevelt oli julistanut sodan Japanille 8. joulukuuta. Hitler seisoi nyt mikrofonin edessä, valmis tekemään päätöksen, joka sinetöisi 3. valtakunnan kohtalon. Hänen kätensä levisivät puhujakorokkeelle. Ääni kaikui suuressa salissa vahvistimien kautta. Saksan kansa, kansallissosialismin toverit. Alkusanat olivat tuttuja, mutta se mitä tulisi seuraavaksi oli käännekohta. Hitlerin ääni kohosi. Hän luki pitkän listan väitetyistä amerikkalaisista provokaatioista. Roosevelt oli juutalaisten ja bolshevikkien käsinukke. Yhdysvallat oli aseellistanut Englannin ja Neuvostoliiton Saksan tuhoksi. Lend-Lease-ohjelma. Atlantin konferenssissa solmitut salaiset sopimukset. Amerikkalaisten hävittäjien kasvavat hyökkäykset saksalaisiin sukellusveneisiin. Mutta oli yksi asia, jota Hitler ei maininnut, yksi varoitus, jonka hän oli sivuuttanut kuukausia aiemmin. Varoitus Teräsmaasta kesäkuu 1940. Pariisi oli kaatunut, Ranska oli antautunut. Wehrmacht sai voiton, joka näytti mahdottomalta. Compiègnen metsässä, samassa junavaunussa, jossa Saksa oli allekirjoittanut alistumisen vuonna 1918, ranskalaiset kenraalit nöyryytettiin nyt allekirjoittamaan oman tappioluovutuksensa. Hitler tanssi kirjaimellisesti. Uutisfilmit tallensivat sen. Diktaattori hyppäsi ilosta voittonsa edessä, heilutellen käsiään kuin lapsi, joka oli saanut maailman suurimman lahjan. Berliinissä, vain muutaman viikon kuluttua, korkeassa Oberkommando der Wehrmachtin kokouksessa, kenraali Jodl esitteli suunnitelmia. Kartalla oli suuri punainen alue, Neuvostoliitto. Mein Führer, Jodl sanoi, jos hyökkäämme idässä, meidän on ymmärrettävä Neuvostoliiton teollinen kapasiteetti. Hitler laski kätensä kartan päälle. Sormi osoitti Uralvuorille. Mitä teollisuutta? Bolshevikit ovat kyvyttömiä järjestämään mitään. Heidän taloutensa on kaos. Heidän armeijansa on heikko. Olemme nähneet sen Suomessa. Talvisota oli päättynyt maaliskuussa 1940. Puna-armeija oli kärsinyt valtavia tappioita pieniä Suomea vastaan. Yli 300 000 kuollutta ja haavoittunutta. Stalin oli joutunut tekemään rauhan, joka antoi Suomelle ankarammat ehdot, mutta säilytti sen itsenäisyyden. Koko maailma oli nähnyt Neuvostoliiton heikkouden, mutta oli yksi henkilö, joka yritti varoittaa Hitleriä. Hänen nimensä oli Fritz Todt. Arkkitehti ja insinööri Fritz Todt ei ollut tavallinen natsi. Hän oli koulutukseltaan insinööri, rakentaja, pragmaatikko. Hitler oli antanut hänelle tehtävän rakentaa länsivallin massiivisen linnoitusjärjestelmän Ranskan rajalle. Todt oli myös vastuussa Autobahn-tiestöstä, modernista moottoritiejärjestelmästä, joka yhdisti Saksan kaupungit. Elokuussa 1940 Todt matkusti itään. Hän ei mennyt sotilasoperaatioon. Hän meni tutkimusmatkalle. Hänen tehtävänsä oli arvioida Neuvostoliiton rautateitä, infrastruktuuria, teollisuuskapasiteettia.
Hitler oli jo päättänyt hyökkäyksen ajankohdasta kesä 1941, mutta Todt halusi tietää, mitä logistisia haasteita heitä odotti. Todt palasi Berliiniin syyskuussa. Hänellä oli käsissään paksut mapilliset raportteja, valokuvia, karttoja. Hän pyysi kiireellistä kokousta Hitlerin kanssa. Kokous pidettiin Berghofissa, Hitlerin vuoristohuvilassa Bayerissa. Aurinko paistoi Alppien huipuille. Näkymä oli rauhallinen, kaunis. Sisällä Todt avasi karttansa suurelle pöydälle. Mein Führer, hän aloitti, olen nähnyt Neuvostoliiton infrastruktuurin omin silmin. Minun on kerrottava teille totuus. Hitler kallisti päätään. Hän ei pitänyt synkistä raporteista, mutta Todt oli mies, joka oli toimittanut tuloksia. Hänellä oli lupa puhua vapaasti. Todt osoitti karttaa. Neuvostoliiton rautatiet ovat erilaisia kuin meidän. Niiden raideleveys on leveämpi. Kun hyökkäämme, emme voi käyttää heidän rautateitään suoraan. Meidän on rakennettava ne uudelleen tai tuotava kaikki huoltokuorma-autoilla. Hitler hymähti. Saksalaiset insinöörit ovat parhaat maailmassa. Rakennamme rautatiet uudelleen. Mein Führer, Todt jatkoi, ongelma ei ole vain rautatiet. Neuvostoliiton teollisuus on hajallaan. Moskova, Leningrad, nämä ovat tärkeitä kaupunkeja, mutta valtaosa heidän teollisuudestaan on Uralvuorten takana. Tuhansia kilometrejä sisämaassa. Vaikka valtaisimme Moskovan, Neuvostoliitto voisi jatkaa taistelemista. Hitler hailautti käden. Kun puna-armeija on tuhottu, Stalin antautuu. He ovat bolshevikkeja, ei todellisia taistelijoita. Todt ei luovuttanut. Hänen äänensä oli vakauttava, mutta vakava. Mein Führer, olen laskenut numerot. Neuvostoliiton hiili- ja terästuotanto on massiivinen. Heidän tankkinsa ovat alkeellisia, mutta he valmistavat niitä tuhansia. Jos sota kestää yli 1 kesän, meidän logistiikkamme pettää. Huoneessa oli hetken hiljaisuus. Ulkona lintu lauloi. Hitler katsoi Todtia pitkään. Sitten hän puhui matalalla vaarallisella äänellä. Todt, olet erinomainen insinööri, mutta et ymmärrä sotaa. Blitzkrieg on vahvuutemme. Lyömme niin nopeasti ja niin kovaa, että vihollisella ei ole aikaa toipua. Näin teimme Puolassa, näin teimme Ranskassa, näin teemme Venäjällä. Todt yritti vastata, mutta Hitler kohotti kätensä. Tämä keskustelu on ohi. Valmistele logistiikka parhaasi mukaan. Operaatio Barbarossa alkaa toukokuussa. Todt kääri karttansa yhteen. Hän tiesi, että hän oli epäonnistunut. Varoitus oli annettu, mutta se oli sivuutettu. Barbarossan alku kesäkuuta 1941. Kello 03.15. Länsi-Neuvostoliitto. Tykistö tuli mursi aamunkoiton hiljaisuuden. Yli 7000 Wehrmachtin tykistöä ja raketinheitintä tulittivat Neuvostoliiton linjoja. Taivaalla Luftwaffen pommittajat ylittivät rajan. Maalla 3 miljoonaa saksalaista sotilasta, 600 panssarivaunua, 600 000 ajoneuvoa, 750 000 hevosta aloitti maailmanhistorian suurimman maahyökkäyksen. Nord marssoi kohti Leningradia, Heeresgruppe Mitte kohti Moskovaa, Heeresgruppe Syd kohti Kiovaa ja Ukrainan viljakenttiä. Operaatio Barbarossa oli alkanut. Ensimmäiset päivät olivat triumfi. Saksalaiset panssarijoukot mursivat Neuvostoliiton puolustusasemat. Kesäinen maa oli kuiva, tiestöt käyttökelpoisia. Ilmavoimat tuhosivat tuhansia Neuvostoliiton lentokoneita maassa ensimmäisen 48 tunnin aikana. Wehrmacht eteni 50 kilometriä päivässä joillakin sektoreilla. Guderian, Hoth, Manstein, nämä panssarikomentajat olivat mestareita liikkuvassa sodankäynnissä. Heidän divisioonansa kiersivät valtavia puna-armeijan joukkoja, sulkien satoja tuhansia sotilaita motteihin. Bialystok, Minsk, Smolensk, kaupunki kaupungilta valtautettiin. Berliinissä Hitler luki raportteja, hänen silmänsä loistivat. Näettekö, hän sanoi kenraaleille, Neuvostoliitto on murtunut, muutamassa viikossa valtaamme Moskovan, mutta jotain alkoi muuttua heinäkuussa. Ensimmäiset säröt heinäkuu 1941. 300 kilometriä Saksasta itään, Valko-Venäjän tasangot,
Kuumuus oli tukahduttavaa. Lämpötila nousi yli 35 asteeseen. Saksalaiset sotilaat, jotka kantoivat täyttä taisteluvarustusta, uupuivat. Vesivarastot ehtyivät. Lääkinnälliset ryhmät raportoivat lämpöhalvauksista, mutta se oli vain ensimmäinen ongelma. Toinen oli pöly. Taistelupanssarit rullaivat yhä syvemmälle Neuvostoliittoon. Teiden pinta oli ohut. Muutamaa päivää aiemmin sateen kastelema lika, joka oli nyt kuivunut pölyksi. Tuhannet ajoneuvot nostivat massiivisia pölypilviä. Pöly pääsi panssarivaunujen moottoreihin, suodattimiin, vaihteistoihin. Huoltojoukot raportoivat kasvavista mekaanisista vioista. Kenraalikuvernööri Franz Halder kirjoitti päiväkirjansa. Polttoaine- ja varaosaongelmat pahenevat päivä päivältä. Rautatiet eivät pysty kuljettamaan riittävästi huoltoa. Kuorma-autot kuluvat loppuun. Mutta oli toinen, vakavampi ongelma. Neuvostoliitto ei antautunut. Jokaisessa kylässä, jokaisessa metsässä, jokaisella tien ylikäytävällä Puna-armeijan sotilaat taistelivat. Vaikka heidät saartiin, vaikka he olivat aliluku, he jatkoivat ampumista. Wehrmacht ei ollut kohdannut tällaista vastarintaa Ranskassa tai Puolassa. Neuvostoliiton sotilaat taistelivat kuolemaan asti. Panssaridivisoonat etenivät, mutta jälkeensä ne jättivät taskuja, saartoja, Neuvostoliiton joukkoja, jotka kieltäytyivät antautumasta. Jalkaväkidivisioonien piti pysähtyä ja taistella näitä motteja vastaan. Hyökkäysvauhti hidastui. Guderian raportoi Hitlerin päämajaan. Mein Führer, vihollisen vastustus kasvaa. He tuhoavat kaiken ennen vetäytymistään. Sillat, rautatiet, varikot. He harjoittavat poltetun maan taktiikkaa. Hitler vastasi, jatka etenemistä. Moskova on vain 400 kilometriä päässä. Kun Kreml kaatuu, sota on ohi. Mutta Fritz Tottin varoitus alkoi toteutua. Syyskuun muutos, syyskuu 1941. Smolensk, 350 kilometriä länteen Moskovasta. Heeresgruppe Mitte oli pysähtynyt. Ei vihollisen taistelutaidon vuoksi, ei strategisen ratkaisun takia. Tauko johtui logistiikasta. Polttoainetta ei yksinkertaisesti ollut tarpeeksi. Rautatiet olivat yhä rakenteilla. Saksalaiset insinöörit työskentelivät 18 tuntia päivässä muuttaen Neuvostoliiton leveäraiteista rautatietä vakioraitevyydelle, mutta edistys oli hidas. Satoja kilometrejä oli muutettava. Kuorma-autot kuljettivat huoltoa, mutta ne kärsivät jatkuvista vioista. Varaosavarasto oli loppumassa. Syyskuun 6. päivänä Hitler teki päätöksen, joka muutti koko sodan kulun. Hän määräsi Heeresgruppe Mitten panssaridivisioonat kääntymään etelään. Ei Ukrainaan. Kenraalit protestoivat. Bock, Heeresgruppe Mitten komentaja, vaati, että päälle Moskovaan jatkuisi. Moskova oli poliittinen, teollinen ja logistinen sydän. Sen valtaaminen voisi pakottaa Neuvostoliiton alistumaan, mutta Hitler oli päättänyt. Ukraina on elintärkeää, meidän on vallattava Donets hiiliallas ja Krimin viljalakeus. Ilman resursseja Neuvostoliitto ei voi jatkaa sotaa. Panssaridivisioonat kääntyivät etelään. He ympäröivät Kiovan ja saartivat yli 650 000 Puna-armeijan sotilasta. Se oli valtava taktinen voitto, mutta se maksoi kuukauden. Kun panssarijoukot palasivat pohjoiseen, lokakuu oli alkanut ja lokakuun mukanaan tuli sade. Rasputitsa lokakuu 1941, keskisen Venäjän tasangot. Ensimmäiset pisarat alkoivat pudota 7. lokakuuta. Muutamassa päivässä tihkusade muuttui kunnon sateeksi. Tiestöt, jotka olivat olleet kesällä pölyisiä ja kuivia, muuttuivat mutavirroiksi. Venäjällä on sana tälle kaudelle, Rasputitsa. Se tarkoittaa teiden kauden. Kun syksy alkaa ja kevät tulee, maa muuttuu mutamereksi. Kaikki liikenne pysähtyy. Saksalaiset sotilaat eivät olleet koskaan nähneet mitään vastaavaa. Panssarivaunut upposivat polvinsa mutaan. Kuorma-autot juuttuivat. Hevoset eivät pystyneet vetämään tykkejä. Koko Wehrmacht hidastui ryöminnäksi. Kenraali Blumentritt, Heeresgruppe Mitten esikuntapäällikkö, kirjoitti, emme voi liikkua, olemme juuttuneet.
Joukot kärsivät kylmästä ja nälästä, koska huoltoa ei saada perille. Moraali laskee. Wehrmacht oli hyökännyt Neuvostoliittoon kesävarusteilla. Heillä oli kevyet univormut, ohuet kengät, ei talvitakkeja. Kukaan ei ollut odottanut sodan jatkuvan lokakuulle. Hitler oli luvannut, että Moskova kaatuisi ennen syksyä, mutta Moskova oli yhä heidän edessään, 100 kilometriä päässä. Ja lämpötila alkoi laskea. Lokakuun lopussa muta jäätyi. Se oli hyvä uutinen. Panssarivaunut pystyivät taas liikkumaan, mutta se oli myös huono uutinen. Jäätyminen tarkoitti talven tuloa. Marraskuun alussa lämpötila putosi alle nollan. Wehrmacht-joukot yhä kesävarusteissa alkoivat kärsiä paleltumista. Lääkinnälliset raportit kertoivat 10 000 paleltumatapauksista. Sotilaat polttivat kaiken, mitä he löysivät pysyäkseen lämpimänä, puita, vaunuja, jopa kirjoja. Neuvostoliiton puolustus oli samaan aikaan vahvistunut. Stalin oli tuonut joukkoja Siperiasta divisioonoja, jotka olivat koulutettu talvitaisteluun. He olivat varustetut lämpimillä vaatteilla, talvisuojilla, talviteräsöidyillä koneilla. Puna-armeija valmistautui puolustamaan Moskovaa kuolemaan asti. Hitler antoi käskyn viimeiselle, lopulliselle yritykselle. Operaatio Taifun. Moskovan valtaus ennen joulukuuta. Moskovan porteilla marraskuu 1941, 30 kilometriä Moskovasta länteen. Sotilaat näkivät Kremlin tornit kaukaisuudessa. Ne olivat niin lähellä. Kaikki mitä Wehrmacht tarvitsi oli yksi viimeinen työntö, yksi viimeinen hyökkäys. Mutta työntöä ei tullut. Lämpötila putosi 20 asteeseen, sitten 30 asteeseen. Wehrmachtin koneet alkoivat hajota, panssarivaunujen öljy jäätyi, hydrauliset järjestelmät pysähtyivät, aseet eivät toimineet. Saksalaiset sotilaat eivät pystyneet ampumaan, koska heidän liipaisin sormensa olivat niin jäähtyneet, että he eivät voineet liikuttaa niitä. Neuvostoliiton divisioonat hyökkäsivät. Heidän T-34-tankkien laajat telat toimivat lumessa. Heillä oli talvipuvut, lämpösuojat, kuuma ruoka. He työnsivät saksalaisia taaksepäin. Joulukuuta 1941 Puna-armeija käynnisti massiivisen vastahyökkäyksen. Yli 1 miljoonaa sotilasta, 1000 panssarivaunut, tuhansit tykit. He iskivät Wehrmachtin siipiä vastaan, työntäen saksalaisia 200 kilometriä taaksepäin. Se oli ensimmäinen kerta, kun Blitzkrieg oli pysäytetty. Ensimmäinen kerta, kun Wehrmacht oli pakotettu vetäytymään. Hitler oli luvannut, että Neuvostoliitto romahtaisi muutamassa viikossa. Nyt, 6 kuukautta sodan alkamisen jälkeen, Wehrmacht oli pakkasessa, hajallaan, ilman talvivarusteita ja vetäytyi. Berliinissä Fritz Todt sai raportin Moskovan tappion jälkeen. Hänen varoituksensa oli toteutunut, logistiikka oli epäonnistunut. Teollisuus ei pystynyt ylläpitämään sotaa näin syvällä vihollisen alueella, mutta nyt oli liian myöhäistä. Amerikan vastaus palataan joulukuun 11. päivään 1941 Hitler Reichskansleissa julistamassa sotaa Yhdysvalloille. Hänen puheensa kesti yli tunnin. Hän syytti Rooseveltia, Churchillia, kansainvälistä juutalaisuutta. Hän luki listan amerikkalaisista provokaatioista. Hän julisti, että Saksa, Italia ja Japani yhdessä tuhoaisivat plutokraattisen liittouman. Kun puhe päättyi, edustajat nousivat seisomaan, heiluttaen käsiään, huutaen Sieg Heil. Hitler astui lavalta. Hän oli juuri tehnyt päätöksen, joka teki Saksan sodasta maailmanlaajuisen. Washington D.C.:ssä presidentti Roosevelt sai tiedon. Hän ei ollut yllättynyt. Hän oli odottanut tätä. Hitlerin sotajulistus antoi hänelle vapauden toimia. Amerikka ei ollut valmis sotaan kesällä 1941. Mutta joulukuuhun 1941 mennessä tehtaat olivat käynnistymässä. Lend-Lease-ohjelma pumppasi aseita Britanniaan ja Neuvostoliittoon. Nyt sodan kanssa koko Yhdysvaltojen teollinen voima voitaisiin suunnata Saksan tuhoamiseen.
Hitler ei ymmärtänyt, mitä hän oli tehnyt. Hän näki Yhdysvallat heikkona, hajoittuneena maana, joka ei halunnut taistella. Hän muisti ensimmäisen maailmansodan, kun Amerikka oli tullut liian myöhään, muuttaakseen sodan kulkua merkittävästi. Mutta tämä ei ollut ensimmäinen maailmansota. Vuonna 1941 Yhdysvalloilla oli maailman suurin talous. Se tuotti enemmän terästä, öljyä, lentokoneita, autoja kuin Saksa, Japani ja Italia yhteensä. Kun tuo teollisuus kääntyisi sodan tuotantoon, se murskaisesi kolmannen valtakunnan. Vuoden 1942 loppuun mennessä Yhdysvallat tuotti 47 000 lentokonetta, Saksa tuotti 15 000. Vuonna 1943 Amerikka tuotti 86 000 lentokonetta, Saksa tuotti 25 000. Panssarivaunut, alukset, tykistö, kaikki samassa suhteessa. Amerikka oli tehdas, joka ei koskaan pysähtynyt. Hitlerin toinen suuri virhe. Hän oli nauranut varoitukselle. Hän oli sivuuttanut Fritz Toddin huolenaiheet Neuvostoliiton teollisuudesta. Hän oli käynnistänyt sodan Yhdysvaltojen kanssa. Ja nyt 2 maailman suurinta teollisuusmahtia oli liittoumassa hänen tuhoamisekseen. Stalingrad, elokuu 1942. Stalingradin kaupunki Volgan rannalla. Wehrmacht oli tullut takaisin. Kesällä 1942 Hitler käynnisti uuden offensiivin etelässä. Operaatio Blau, tavoite oli vallata Kaukasuksen öljykentät ja katkaista Neuvostoliiton polttoainehuolto. Armeija kenraali Paulus johdolla eteni Volgan kohti. Elokuun 23. päivänä he saavuttivat Stalingradin. Kaupunki oli ollut teollinen keskus, jossa oli tehdasalueita, asuntolohkoja, laajat rautatiet. Nyt se oli taistelukenttä. Luftwaffe pommitti kaupunkia päivittäin. Rakennukset romahtivat, tulipalo levisi, 1000 siviilit kuolivat, mutta puna-armeija puolusti. 62 armeija, kenraali Tšuikov johdossa, taisteli kaupungissa talo talolta, huone huoneelta. Wehrmacht yritti vallata kaupungin voimalla, mutta jokainen kortteli maksoi satoja miehiä. Taistelut kestivät kuukausia. Marraskuussa Neuvostoliitto käynnisti vastahyökkäyksen. Operaatio Uranus. Puna-armeijan joukot iskivät Kuusin. Armeijan sivustoille mursivat Romanian ja italialaiset divisioonat, jotka suojasivat saksalaisia, ja ympäröivät koko Paulusin armeijan Stalingradissa. Hitler kielsi vetäytymisen. Hän käski Kuusin armeijalle pysyä paikallaan ja taistella. Göring lupasi, että Luftwaffe toimittaisi huoltoa ilmateitse, mutta lupaus oli tyhjä. Talvi, huono sää, Neuvostoliiton ilmapuolustus, kaikki esti riittävää huollon toimittamista. Armeija kuoli hitaasti, nälkä, kylmyys, taudit. Tammikuuhun 1943 mennessä 250 000 saksalaisesta sotilasta oli jäljellä vain 90 000. He olivat aliravittuja, jäähtyneitä, sairaita. 2. helmikuuta 1943 Paulus antautui. Se oli käännekohta. Wehrmacht oli hävinnyt kokonaisen armeijan. Myyttinen voittamattomuus oli rikki. Saksa oli nyt puolustuskannalla. Kursk ja romahdus heinäkuu 1973. Kurskin seutu, Keski-Venäjä. Hitler yritti yhtä viimeistä offensiivea idässä, operaatio Citadel. Tarkoitus oli murskata Neuvostoliiton panssarijoukot Kurskin tykön ympärillä. Wehrmacht keskitti kaikkia varojaan. Uudet Tiger- ja Panther-panssarivaunut, 1000 tykistöasemat, parhaiten koulutetut divisoonat. Se oli suurin panssaritaistelu historiassa. Mutta Neuvostoliitto tiesi hyökkäyksestä etukäteen. Vakoojat ja radiosieppaukset olivat paljastaneet Hitlerin suunnitelmat. Puna-armeija rakensi puolustuslinjan syvyydessä. Miinakenttät, panssarintorjunta-aseet, tarkkuusammuntajoukot. He odottivat. Kun Wehrmacht hyökkäsi, se törmäsi seinään. Jokaisessa kohdassa oli torjuntaa. Panssarivaunut eksyivät miinakentille, tykit tuhosivat tankkerihyökkäyksiä. Puna-armeijan reservidivisioonat saapuivat taistelemaan.
2 viikon jälkeen Hitler keskeytti operaation. Wehrmacht oli kärsinyt 200 000 miestä, 1500 panssarivaunua, 1000 lentokonetta. Strateginen hyökkäyskyky idässä oli tuhottu. Neuvostoliitto vastasi hyökkäyksellä. Vuoden 1943 loppuun ja vuoden 1944 aikana Puna-armeija vapautti Ukrainasi, Valko-Venäjän, Baltian maiden. He ylittivät Saksan rajat tammikuussa 1945. Berliinissä Hitler oli nyt suojeltuna bunkkerissa, 3. valtakunta romahti, idässä Neuvostoliitto, lännessä Amerikka, Britannia ja Ranska. Teollinen tuhovoima, jonka hän oli nauranut, mursi nyt hänen valtakuntansa. Lopullinen tuho huhtikuu 1945. Berliini. Kaupunki oli raunioina. Puna-armeijan tykistö pommitti keskustaa. Kadut olivat täynnä raunioita. Wehrmacht-joukot, jotka olivat jäljellä, olivat poikia ja vanhoja miehiä, alivarustettuja ilman toivoa. Huhtikuuta Hitler teki itsemurhan hänen bunkkerissaan. 3. valtakunta, joka oli luvannut kestää 1000 vuotta, oli romahtanut 12 vuodessa. Sodankäynti Euroopassa päättyi 8. toukokuuta 1945. Saksa oli tuhottu, kaupungit olivat raunioita, talous oli romahtanut, yli 6 miljoonaa saksalaista oli kuollut. Miljoonat muut olivat pakolaisia. Mutta suurin tragedia oli ollut muiden ihmisten kustannuksella. Yli 27 miljoonaa neuvostoliittolaista oli kuollut, 6 miljoonaa juutalaista holokaustissa. Puolalaiset, ranskalaiset, jugoslavialaiset, kreikkalaiset, 10 miljoonia ihmishenkiä oli menetetty. Kaikki, koska yksi mies oli nauranut varoituksille. Opetushistoriasta Hitler teki 3 kohtalokkasta virhettä. Ensinnäkin hän sivuutti Fritz Tottin varoituksen Neuvostoliiton teollisesta kapasiteetista. Hän luuli, että Blitzkrieg voittaisi kaiken. Mutta kun sota venyi, logistiikka epäonnistui. Wehrmachtin huolto ei kestänyt. Neuvostoliiton teollisuus Uralvuorten takana tuotti miljoonia aseita, tankkereita, lentokoneita. Saksalaiset eivät pystyneet kilpailemaan. Toiseksi hän aliarvioi Neuvostoliiton kansallisen vastustan hengen. Hän luuli, että stalinistinen järjestelmä romahtaisi ensimmäisessä iskussa. Mutta neuvostoliittolaiset taistelivat kotimaansa puolesta. He taistelivat perheensä, maidensa, kotinsa puolesta. He eivät antautuneet. Kolmanneksi hän julisti sodan Yhdysvalloille. Hän luuli, että Amerikka oli heikko, kaukana, epäkiinnostute, mutta hän herätti jättiläisen. Amerikan teollisuus, kun se käännettiin sotaan tuotantoon, oli pysäyttämättömä. Se hautasi Saksan aseissa. Varoituksia oli annettu. Fritz Todt varoitti logistiikasta. Kenraalit varoittivat talvisodista. Tiedustelu varoitti Amerikan voimasta, mutta Hitler nauroi. Hän luuli tietävän paremmin. Ja lopulta, kun oli liian myöhäistä, hän ymmärsi totuuden. Mutta tuolloin Berliini oli raunioina, hänen armeijansa tuhottu, hänen valtakuntansa kuollut. Historia muistaa Hitlerin ihisin sinne, mutta ei hänen viisaudestaan. Hän oli mies, joka nauroi varoituksille, ja tuon naurun hintaan maksettiin miljoonilla hengillä.